Toivottavasti on riisipuuro syöty. Tervetuloa uuden joulukalenteriluukun pariin tänne meidän lämpimään mökkiin. Tänään on levyraati. Ja meillä on tänään vieraana Pete P. Pete Parkkonen. Tervetuloa. Pete vaan. Pitki käy kyllä. Ja muistathan, että tälläkin videolla yksi teistä, nopein teistä voittaa pleikka lahjakortin. Se on piilotettu johonkin tähän videoon. Käy kuittaa omasta. Eli jos tää on vieras konsepti sulle, ollaan tehty aikaisemmin Lauri Haavin kanssa tämä. Tässä siis otetaan Petestä ja Roopesta selvää, että kummalla on yleisempi, parempi tieto musiikkimaailmasta. Joten tämähän on konseptina hyvin hauska, koska tämähän on aina Roopean periaatteessa alta vastaaja, mutta ei sitä ikinä tiedä. Hän on aika yleistietävä mies kyllä. Joo. Että tervetuloa, Pete. Onko sulla niinku joulufiilis? Ainahan on skiristi joulufiilis. Oletko jouluihminen? On. Niin, mä oon silleen aika perinteikäs jouluihminen ollut aina. Nykyisin ehkä vähän karkailen välillä ulkomaille, mutta aina voi tehdä vähän uusia perinteitä. Ja ensimmäinen kierros on tosiaan arvaa artisti sekä biisin nimi. Tässä on tarjolla oikein vastaajalle 2 pistettä. Nopein saa vastausvuoron. Voiko tää ottaa lähemmäs? Se voi ottaa lähemmäs. Semi, Pete. No niin. Semi. Ensimmäinen biisi tulee tässä. William Penelope! William Penelope! Tänään jaetaan pisteet ensimmäiset. 2 pistettä Roopelle suoraan sieltä kättelyyn. Eli Pete ei selkeästi tiennyt, että tässä on niinku oikeasti... Tässä on oikeasti niinku nopeutta vaaditaan. Nyt pistetään hanaa. Mä olin silleen, että hei, tänhän mä tiedän. Sä oot ihan mökkitunnelmas vaan. Okei, okay, mä mennään eteenpäin. Let's go. Pete. Nahkatakkinen tyttö. Ja... Tää on Dingo. 2 pistettä sieltä, come on, hieno oli. Tota piti itse asiassa soittaa vähän pidempään. Mä mietit, onks tää niinku Weekend? Niin, koska se on vähän sitä soundia. Siitä alkaa vähän semmonen. Seuraava biisi. Tulee täältä. Hän soitat. Cheek ja Timotit on ikuisia. No, kyllä, se on Cheek ja Timotit on ikuisia. Mulla on pakko sanoa, mä en oo ikinä kuunnellut Cheekkiä siis silleen hirveesti. Et vaikka mä tiedän, että jengi... Tiesit sä ton kuitenkin. Kyllä biisin tiedän ja oon kuunnellut siis Cheekkiä, mutta Cheekki ei oo mulle ikinä ollut semmonen, että mä oon niinku luukuttanut sitä. Sulla menee paremmin kuin viimeksi. Tässä vaiheessa tilanne taisi olla 0-6 Laurilla. Lauri painoi tän alas aika kylmää, mutta... Se oli aika tyly. Seuraava biisi tulee tästä. Sexmanet chillaa, veli. Se on Sexmanet chillaa, veli. Kyllä. Aika kauan kisti. Kyseessä on kuitenkin aika tuore silleen biisi. Ja Sexmanet on mulle ehkä silleen top tier artisteja, mitä mä kuuntelen. Niin. Se oli tuttu myös sulle. Oli tuttu, mutta ei oo mulla suunnitelulistalla. Kyllä. Paitsi viikonloppulistalla ehkä. Niin, koska pitää chillata. Veli. Seuraava biisi. Mulla tulee tästä vaan mieleen se ulkomaalainen biisi, Taylor Swiftin biisi. Niin tulee. Me voidaan jatkaa biisiä. Ota ihan hetki aina, vielä. Joo. Tää on suomalainen meinaa, niin... Joo, kaikki suomalaiset on eksoottinen. Mutta tää oli ihan sama kuin Taylor Swift. Niin oli. Ihan jos sama. Mä jatkan, niin sit se lähtee. Sit se voi löytyy. Mut jatketaan. En tiedä mitä tapa... Eikö tää on... Toi nyt mä tiedän. Tää on toi Rob Salminen ja koirat ja... Tiistain ja sunnuntain välissä... Täällä alkaa englanta rystyä. Ei ikinä. Vittu, mikä nää vitun biisi? Jatka biisin sanoja, oli seuraava kierros. Mä englanta tankaa. Sä oot oikein, artisti oikein. Petel on ainakin 1 piste jo. Tuleeks biisin nimi? Eikö se on... Onks se... Pakko lyödä, en mä tiedä. Tässä on ollut vähän kaikenlaista. Se ei ole se. Eli Pete saa 1 pisteen, Roope toinen. Tai piste olisi tarjolla biisin nimestä. Pakko sanoa, että ei ole Roope Salminenkaan ollut ihan hirveesti listalla. Mut kyseinen biisi on tuttu. Onhan, totta kai. Kyllä tää tulee vielä täältä. Kaikenlaista ihmistä. Nyt mä tiedän sen. Se on myöhäistä. Vittu. Se on myöhäistä. Mun on pakko heittää tää ohi. Ohi! Et saa pistettä, mut mikä olisi oikea vastaus? Motherfucking Darra. Se on motherfucking Darra. Motherfucking Darra. Eikö se oikeesti oo kuullu ihan siis superhistain? Siis... Tiukka tilanne on. Onko se 5-4 vai? 5-4 Petel. Seuraava biisi tulee tässä. Pete muuten oli ensin. Tää on tosi villi veikkaus. Sen tamperalaisen artistin uusi räppibiisi.
Kuka on tamperelainen artisti? Se räppäri. Se Kosti vai? Ei Kosti, vaan se Faltti. Jami Faltti, niin se iskelmäkappale. Se. Se ei ole kyllä tää. Okei, no se kuulostaa, se olisi voinut ihan hyvin olla. Jos mä soitan tätä sekunnin pidempään, niin te tiedätte. Okei. Tää on Arttu Viskarin mökkitie. Se on Arttu Viskarin mökkitie. What? Ja se sekunti. En mä tiedä, että siinä on tommonen intro. Tossa oli aika pitkä toi. Mut sä sait sen tosta kiinni. Vitsi, aika kova. Tää on ollut luukutta. Mulla on pakko sanoa, että Arttu Wiz Khalifaa mä oon kuunnellut aika paljon. Meillä on kaksi biisiä vielä tästä ensimmäisestä osiosta jäljellä. Seuraava biisi tulee tässä. No, JVGstä mä otan nyt ainakin yhden biisin. Ei vittu, ei tää on JVG, kun tää on Antti Tuiskun toi... Antti Tuisku feed Ville Galle ja... Keinutaan, kiitos. No sieltä se tuli, 2 pistettä, joo kyllä. Hei, tossa on muuten... Tässä näkee, miten artisti käyttää päätä. Se kävi koko biisin 5 sekunnissa läpi. Pakko mennä. koko biisi. Meillä on viimeinen biisi tästä ensimmäisestä osiosta. Jos, ja toivottavasti olet vielä tässä kohtaa videolla mukaan, niin... Heitä tähän videoon peukku ja ota tää tilaukseen, et missaa seuraavan päivän joulukalenterijakso. Viimeinen biisi tulee tässä tältä kierrokselta ja se kuuluu näin. Aika nopeasti silti löi. Joo, mä olisin voinut kyllä kans lyödä. Eveliina. Se on 1 piste. Biisin nimi on... Älä jaksa. Ei se oo se. mä vastaan sushi. Sushi? Joo, se ei ole se. Se ei ole mukaan se ei ole sushi. Joo, mä muistan, olisin fiilannut, että se olisi ollut se hunaja, mutta ei se ole sekään. Kyllä mä joudun kanssa luovuttaa. Se oli luovutus. Mä en, ei ollut varmaan hunajaa. Hani, eiku hani. 1 piste, Pete. Oliko? 1 piste. Oliko se hani? Mä olin jo ihan menossa seuraavaan. No ei se varmaan hunaja. Mä oon niin tyhmä aivo, että mä en niinku osaa translateaa, mut hei. Pistet meni jatkoon. Ensimmäinen kierros, tää meni aivan vallan hyvin. Sulla on 8 pistettä, sulla on 7. Me ollaan valmiina tietovisa-osio. Ja jos sä oot tässä vaiheessa vielä mukana ja sua kiinnostaa katsoa lisäsisältöä, niin Koukusvipistä sitä löytyy. Reagointi ja tällä hetkellä tätä pyörii tempparit, niin käy ihmeessä kattoo vaan 5/6. Moikka, mun nimi on Nuutti. Ja ottakaa tää miten otatte. Mä tulin uittaa mun tuutti. Miks täällä on tämmönen? Morjesta. Mä oon Hannes. Mä oon aktiivinen kaveri ja voin luvata, että mun kanssa kun lähdette treffeille, niin ei tarvii istua. Ainakaan seuraavana päivänä. Mikä on paras joululahja, minkä sä oot ikinä saanut? Joku semmonen niinku... Vähän hankala kysymys. Vitun vaikea kysymys. Me voidaan mennä eteenpäin. Tietovisa-osio. 1 piste. Oikea vastaus on 6 kierrosta. Ja näitä on siis 4 vastausvaihtoehtoa, että jos vastaa väärin, niin pomputellaan tässä niin kauan, kunnes se oikea vastaus sieltä tulee. Ensimmäinen kysymys on ajankohtainen, joka on itse asiassa tämän sarjan vakiokysymys, jota aina kysytään. Mikä on tällä hetkellä Suomen Spotify-listan kärjessä? A. Average Kid Luke ja Iben Ghetto Love. B. Lauri Haav Kettomasa Feimi. C. Turisti Kiireinen nainen. Vai D. Ellinora Matkalla. Pete. Kaikki on kyllä hyvin mahiksi, mutta kyllä mä niinku tänään. Se on tänään aamulla otettu. Tänään aamulla kyllä, otettu. Tänään aamulla otettu. Niin kyllä se on sitten se A. Eli sä oot sitä mieltä, että se TikTokissa trendaava biisi voi jotenkin släppää. Iben ja Average Kid Luken Ghetto Love on tällä hetkellä Spotifyn kärjessä. Yes! Hyvä. Olis toi tieto vai vaan niinku päätelty veikkaus? Oot sä käytössä TikTokia? En. No niin, eli se ei tiedä mistä puhutaan. Ja seuraava kysymys. Katsotaan ihan yleistä Suomen musiikkihistorian tietoa. Kysymys kuuluu, minä vuonna Lordi voitti Euroviisut? Oh. 2005, 2006, 2007 vai 2008? Tuosta. Sehän oli kuule 2006 eli B. Onko näin? Kyllä. Onko kuinka varma? Se oli... Okei! Okay. Nyt kun sä sanoit noin, niin nyt sait mut epäilemään. Tää jää ihan mankeliin tässä koko ajan. Mä oon silleen, että niin, itse syön hiekkaa sit noina vuosina vielä.
Mä olin niillä festivaaleilla Pihtiputaalla soittamassa, mihin Malordi tuli sit seuraavana kesänä. Seuraavana kesänä? Niin, ja mun mielestä tää oli 2007 nää Pihtiputaan Saapasjalka rockit. Mä en yritä viedä sua sit harhaa, saat ihan vastata mitä haluat, mikä näin, tuntuu. Kyllä mä sanon 2006, mä pidän sen. 2006 on... Oikea vastaus! Tossa ois kyllä voinut mennä silleen kasvot. Seuraavaksi tulee vähän mielenkiintoisempi. Kuka seuraavista artisteista on pisin? Onko se A. Elastinen, B. Lauri Tähkä, C. Cheek vai D. Roope Salminen? Wow! Mun on pakko vetää vähän, koska mä en oo esimerkiksi Elastista ikinä tavannut. Ainakaan tässä vaiheessa. Roopen mä oon tavannut, se on aika pitkä jätkä. Ja Cheekin mä oon nähnyt, mutta mä en oo ihan varma, onko se kuin pitkä. Mutta mä vastaan tähän Roope Salminen. Roope Salminen on itse asiassa oikea vastaus. Mä olisin sanonut Lauri Tähkä. Roope Salminen 190 ja Lauri Tähkä 186. Oltiin nämä tärkeät pistää. Se oli tärkeä. Vähän sait kiinni. Vähän. Mä kolaan sut petäjäillä. Tervetuloa sit kun pääset. Ei oo näkynyt. Seuraava kysymys tulee näin. Kuinka paljon näyttökertoja YouTubessa on biisillä, jossa itse asiassa Pete on myös mukana? Me ollaan ne part 2. A. 5,5 miljoonaa. B. 8,9 miljoonaa, C. 6,6 miljoonaa vai D. 7,8 miljoonaa. Me ollaan ne. Vastaan aivan randomilla, mutta sanoisin, että 8 miljoonaa. Eli 8,9 vai 7,8? 8,7. 8,9. Se Bertta. Joo, 8,9. Joo. Ei ole. Se oli ihan Ville Veikkaus. Joo, kun tää menee kyllä vähän lotolla. ja sekin on silleen vanha, niin. Ei sitä tiedä, miten se on kerännyt sinne. Ja jengi kuitenkin varmaan enemmän kuuntelee nykyään spottarista. Kyllä. Musaa. Niin mä heitän vähän alakanttiin. 6,6, se on selkeä. Se on selkeä? Se on selkeä. Se on selkeä. Se on hänestä. Se on selvä. Otetaan piste koti. Jaa, sehän on... Oikeinhan se on! 6,6! Aika vaan kiusottelee ja kiusottelee. Joo, mutta tää nyt oli pelkkää lottoa. Kyllä, totta kai. Mitä hajo? Mennään seuraava. Kuka seuraavista artisteista ei ole valloittanut Olympiastadionia omalla keikalla? A. Antti Tuisku, B. JVG, C. Apulanta, D. Sanni. Videon tarkistus. Pete. Kyllä tää on Sanni. Tää on Sanni vai? Tää on Sanni. Mulla olisi ollut täysin sama vastaus, Sanni. On se Sanni. Tämä oli koko kierroksen helpoin kysymys, millä niin itse asiassa piti aloittaa tää kierros, jotta saadaan vähän rikottu jäätä. Mutta hyvä, että se tuli tässä kohtaa. Ja viimeinen kysymys kuuluu. Kenen artistin uusin biisi alkaa sanoilla on ollut topis putkee 150 päivää? A. Kledos, B. William, C. Jambo vai D. Turisti? Oho! Nopeutta. Mun on pakko sanoa, että jos tää on Kledoksen tai Williamin biisi, mä en oo kuunnellut tätä biisiä, mutta ainoa syy, miksi mä perustelen tän on se, että kuka on ollut noin pitkään kärjessä Suomi-artisteista, niin mun vastaus on William. Aika hyvin ja biisi perustelu. On ollut Penelope. Olisiko sulla ollut kans William? Mä oisin sanonut kans William eri perusteista, mutta Mutta lyriikasta kuitenkin, että saattais olla. Joo, tuskin kuulun. On Jambo. Joo, ei ollut Jambo. Koska oikein vastaus on William, siitä pisteet kotiin. Let's go, come on. Ja tää kierroshan nyt tarkoittaa nyt sitä, että seuraavaksi me siirrymme omaan lempikategoriaan, eli jatka biisin sanoja, ja siirrymme sinne itse asiassa tilanteessa Petel 11, Roopel Kybä. Joten tästä tulee hyvin mielenkiintoinen seuraava vaihe. Jatka biisin sanoja, täältä pesee. Mä pistin laidat kiinni. Sit me mentiin keskustaan ja siellä reivattiin. Yömme reivattiin. Se alku oli riittävän. Sä jatkoit liian pitkälle. Saat pisteen tässä. Vittu, mikä biisi. Tässä on. Jumalauta. Tuliko apteekin yhdessä? Tuli jotain vitun Petri Nykorriin. Tää on itseasiassa Lord Est ja Petri Nykon. Sillä on siisti brändi. Kuka ei tiedä, miltä se äijä oikeesti silleen näyttää. Kun mä oon kyllä keskustellut sen äijän kanssa. Se on ihan erilainen. Mä oon kuullut näin. Se on tää itse brändi. Seuraava biisi. Noni, tule täältä. Niin mä pitää voi sua. Kyllä kaverilta pitää aina saada tukea. Hei, me heilutaan taas, mutta ei me kaaduta.
Ei me halutaan taas, mutta ei aika selkeä pisteet kotiin. Ai ei ole PMMP ollut hallussa. No ei, koska tää on TikTok. Niin oikein! Silti saatte pisteet. Jos tuli laittamassa silleen vielä kunnon löylyä. Ihan toi oli niin kovaa löylyttä. Okei, ja seuraava biisi tuleekin täältä sitten. Ja... Pete. Silmiäni usko en. Nyt se tyttö teki sen täydellisen frontside ollien. Se on melkein. Melkein. Se on melkein. Se on melkein. Roope voi korjaa, jos on korjattavaa. Mä silmiäni usko en, kun se tyttö teki sen. Kyllä, niin se on. Ja kun on se sana, mitä tässä haetaan. Piste menee tänne, koska... Se on selkeä säädöt. Virhe. Se nyt ja kun tosi selkeä. No on se eri sana, kyllä. Mutta pienestähän se myös on kiih. Noni. Jatkuuko Peten kurja kohtalo? Kyllä vähän siltä vaikuttaa, mutta mä en luovuta vielä. Mille hitti täältä pesee? Maton on niin seksikäs. Mä otan baariin. Pete. Kuumin ja seksikäin jääpä pidä musta kiinni. Tiukemmin. Ai! Ja sieltähän se tuli. Mä en oo saanut. Se tuli. Mä en oo saanut. Tää oli Stigi ja joku... Teflon. Niin, just näin. Tärkeä piste. Se oli aika tärkeä. Oli. Kaksi jäljellä. Noni. Seuraava biisi. Eikä oo pimeää enää. Vittu, mä en oikeesti osaa. Mä en tiedä, mikä teko sana on. Vielä kun lanka lampussa hehkuu. Kaikki kuittaa, kun haippi huippaa. Ei tarvinnut paljon selitellä. Come on! Onks teillä haju niinku tilanteesta tällä hetkellä? Ei, mut mä oon ottanut nyt kyllä vähän kiinni. Joo. Musta tuntuu, että me ollaan tasapisteistä. Elikkä tästä eteenpäin, ennen viimeistä rundia, niin pisteet pysyy piilossa. Niitä ei käydä. Tässä on vielä yksi kierros jäljellä. Joten seuraava biisi, jatka biisin sanoja. En ymmärsi, tyttö haluisin sun kaa kiertää. Kiertää maailman ympäri. Ootas. Tyttö haluisin sun kaa kiertää maailman ympäri. Toi ei riitä. Mä tiedän vaan kenen biisi tää on, mutta mä en kyllä tiedä miten nää biisi ohi. Kiertää maailman ympäri. Se sana puuttuu. Häh? Se sana puuttuu, mikä jatkuu siitä. Ei osu kyllä kohdalle. Eli tää on ohi molemmilta. Joo. Kerro, miten se menee? Herään. Sin kevät oisit niin, just, joo, joo. Eli yhdessä nosta taas kiinni, eli no points viimeisestä osiosta. Ja seuraavaksi päästään ekstra mielenkiintoiseen kategoriaan, nimittäin yleisökysymyksiin. Olen taas jälleen kerran Instagramin puolella. Otas muuten kaikkien Instagramin seurantaa sieltä, Roope, Joonaa, Pete. Kysynyt kysymyksiä, jossa on 4 vaihtoehtoa. Ja sitten ollaan tässä miettimässä nyt, että mikä niistä kaikista on se äänestetyin. Ja kierroksia on siis 7. Yes. Eli tässä on nyt tarjolla 7 pistettä. Ja ensimmäinen kysymys yleisöltä, tai siis itse asiassa ensimmäinen kysymys, jonka olen kysynyt yleisöltä, kuuluu näin. Mikä kuvastaa Pete Parkkosta sun mielestä eniten? Vaihtoehdot on kohta 100, Idols, Vain elämää vai pitkä tukka? Pete. Aika paha! Sit kuitenkin! Se olis vaan vastata omana, eikö? Joo, mut kyllä mä ajattelin sitä niinku kohta 100, mut mitä mä haluisin, niin mä vastaan sen, että se olisi pitkä tukka. Pitkä tukka? Joo. Sä vastat pitkä tukka? Joo, ota riski. Se on rohkea, koska sehän sulla on aina melkein ollut. On koska sulla ollut lyhyt tukka joskus? No ihan 3 vuotta. Noniin. Ei ole pitkä tukka. Joo, mut se oli, mä otin riskin nyt, mä tiedän sen riski. Jos tää kysyttäis ehkä vähän vanhemmat yleisöltä, niin mä veikkaan, että Idols olisi aika kova. Mikä se oli se C? Vain elämä. Siellä oli sekin vielä. Mä vedän sen safetyn kautta. Mä vastaan tähän kohta 100, koska se on... Kohta 100! Väärin! Siis okei! Vaihtoehdot, no sit... Idols vai vain elämä? No sit mä otan sen C:n, koska ei se nyt Jumalatupuolella Idols. Arvaa mitä, Pete? Se on väärin vaan! Se on väärin! Se on väärin! Roope ottaa tästä helpot pisteet, sun täytyy vaan sanoa. Idols! Jopa aika yllättävä niinku ero. 14% ihmisistä oli kohta 100.
Haido siis 38. 20, wow. 22 vain elämää ja pitkä tukka 26, toinen sija. Siis tää on niinku tosi mielenkiintoista. Toi oli shokki. Seuraava kysymys kuuluu näin. Mikä festari mieluiten? Blockfest, Ruisrock, Weekend vai Ilosaari? Jaiks. Pete. Blockfest. Mulla on perustelut tähän sitten jostain oikein. Ei ole. Arvas. Ei ole Blockfest. Ruisrock, Ilosaari vai Weekend? Mm. Niin, se sekoitti mulle kanssa pakkaa se Weekendi. Mut sit kun mietin tota Ilosaarta, kuinka paljon jengiä... Mä vastaan Ilosaari. Sä vastaat Ilosaari? Mä vastaan Ilosaari. No voihan pojat. Vää! Se on pakko olla, kuulkaas. Ruisrock. Se on pakko olla. Naiset ja herrat. Ruisrock! Piste Petelle. Kyllä. Ja jopa aika selkeä, 35%. Mutta se on varmaan sen takia, että siellä käy vain eniten jengiä noista festareista. Niin me mennään eteenpäin ja seuraava kysymys. Jos pitäisi kuunnella vain yhtä artistia loppuelämä, niin kuka näistä? Oi voi. Oh. Justin Bieber, Ed Sheeran, Dua Lipa, Taylor Swift. Tää on paha. Tää oli myös aika tommonen itsevarma niin paino. Oli. Mä vastaan Ed Sheeran. Yes! Aika kova. Väärin. Ei voi, ei. Se JBä voisi olla toinen. Tietämättä mitään teidän niin kuin, tarkemmista yleisön iästä tai sukupolvesta, niin silti uskon, että teillä on enemmän naiskatsoja. Ja tämän perusteen takia minä sanon, että se on Taylor Swift. Siis toi on sairas veto. Onko se sit niin iso artisti, että mä vaan itse ymmärrän sitä? Se ei myöskään ole oikein. No, sit mä otan tästä pisteen. No sit sä haet sen pisteen. Mä otan sen safetyn Justin Bieber. Justin Bieber, oikea vastaus. Absolutely. Okay. Justin Bieber oli 42, Ed Sheeran 26, Taylor Swift 24 ja Dua Lipa 8. Hei, Edi toisena. Kenellä seuraavista nuorista räppäreistä näet suurimman potentiaalin olla legenda? Ibe, Korelon, Kledos, Egezulu. Ibe. Oho, toi kyllä aika itsevarma. Oikea vastaus, Ibe. Ei mitenkään disrespektiä Egezulua kohtaan, mutta Ege ei ole vielä yhtä iso artisti mun mielestä kuin Ibe. Joo. Se on hyvä artisti, tekee eri tavalla uutta musaa. Mutta tässä niin olikin se potentiaali. Niin, ja tällä hetkellä mun mielestä Ibe on näyttänyt aika monellakin eri tapaa, miksi se voisi olla yksi. Kyllä. Tämä oli siis ihan kahden kauppa. Ibe 40%, Kledos 36%. Ai 36%? Wow. Niin paljon. Minkä vaihtoehdosta valitsisit mieluiten? Festarit ilman frendejä, festarit mutta jatkuvalla oksennuskrapulalla, festarit ilman ruokaa vai festarit maksamalla kaiken tuplana? Pete. Mä sanoisin tän, koska mä itse tekisin tän mielelläni. No tässä voi ehkä ajatella. Mä tein tän itse tänä kesänä. Oho. Festarit ilman frendejä. Festarit ilman frendejä. Itse asiassa toi on ihan hyvä vastaus. Koska sä voit tehdä niitä frendejä sit siellä festareilla. Kyllä, mä kävin Flowssa yksin. Ei oo. Ei oo. Ei oo. Kyllä mä tähän sit rahakortin vedän, et pidetään se mukavuus yllä ja maksetaan kaikki tuplana. Vedät yhdestä siideristä, maksat sen 20. Se on aika hyvä hinta, mutta... Ja se on aivan oikein. Okei. Jengi on valmiina maksaa, eli jengillä on siis pyrkkaa vai? Mutta se voi olla myös siitä, mitä mä uskon, koska tää on aika korkea luku. 39%. Maksais mieluusti kaiken tuplana, jos ei paljon kuluta. Seuraava kysymys. Jos saisit valita näistä taidoista yhden, mikä se olisi? Huippulauluääni, loistava freestyle-räppi, biittien tekeminen tai kitaran soitto? Oho, Pete. Mä vastaan nyt taas riskillä. Veikkaa, että tää on A, laulutaito. Ehdottomasti lauluääni. Piste Petelle. Mä mietin, että se on räppi tai laulu. Joo, mä olisin kans noiden kahden välillä pallotella. Kitaran soitto oli 30%. Wow. Lauluääni 34%. No hei, nyt mä voin tässä vaiheessa sanoa jengi, että 30%, niin 4 sointua kun opettelet, niin sä saat kaikki maailman biisit. Pistät 4 chords YouTubeen ja sä opettelet ne, niin sä saat kaikki biisit. Viimeinen kysymys kuuluu näin. Paikka, jossa et saisi enää kuunnella musiikkia. Auto, urheillessa, etkoilla, lentokoneessa. Jossa... Et eli... ikinä enää saisi kuunnella musiikkia jossain noista. Sori, mä painoin jo. Ah. Mut mä olin kiva kattoo, kun sä piilastelit sen. Kyllä mä sanoisin, että jengi on sanonut tähän lentokoneessa. Mäkin olisin vastannut tähän lentokoneessa. Lentokoneen oikea vastaus. Sieltä tuli aika tärkeät 2 pistettä. Kyllä. Sieltä tuli oikeesti.
tämän päivän levyraadin pistetulos on selvä ja meillä on yhden pisteen ero. Ei se vieläkin! Ja vieläkin! Ja tässä ollaan pompittu ja menty ja faideltu ja käännelty. Niin. Tämän päivän jakson voittajan pistemäärä on 17, kakkosella 16. Tänään voittaja on Mr. Roope Rannista. 17 pistettä. Tän maata. Onneksi olkoon sitten. Kiitos. Meillä on joka jaksossa tapana antaa meidän ihanalle vieraalle oikeus kertoa yleisölle mitä haluaa, promota mitä haluun, kertoa terveisiä kenelle tahansa, niin Pete, ole hyvä. Kyllä mä haluan lähettää kaikille rauhallista joulua, pitäkää huolta itsestänne. Ja joo, ehkä pitäkää itsestänne huolta enemmän kuin muista. Ja annetaan kaikille se rauha silloin jouluna, pitää rauhallinen joulu. Me nähdään huomenna, se on moi.